olla ilman patukkaa. R-kioski. Aamusta iltaan. Tuli kuuma erä. Mazda 323 Hot. Koko punainen. Erikoisvarusteet. Mazda 323 Hot. Sen suoritusvarmuus vakuuttaa. Mazda 323 Hot. Näitä ei riitä kaikille. Natrel Plus. Uusi deodorantti, joka sisältää kasviuutteita ja toimii yhdessä kehosi kanssa. Natrel Plus. Luonnollinen tapa pysyä raikkaana koko päivän. Tämäkin vielä. Mistä tänne nyt apua saa? Onhan sinulla Tapiolan uusi Tapsakasko. Matkahätäpalvelu. Ei hätä ole tämän näköinen. Matkahätäpalvelu auttaa autovakuutusasiakkaita yötä päivää. Vain Tapiolasta. Valiojogurtissa on alkuvoimaa ja paljon marjoja. Paljon hedelmiä. Valiojogurtti on suomalaisten rakkain jogurtti. Nyt uusi maku, vadelma. Take a look at the sky on a glaring day. Escape to a taste, a world away. I want a taste so crisp, so light. The taste I like, so pure, so right. Naturally clear, my choice is Sprite. Sprite, my choice is Sprite. My choice is clear. Raikas lemon, kirpeä lime. Myös kevyt vaihtoehto. Photographer, she's hot. LA. She was always one move ahead of me. What is it about her? I think I know.